se on suomenkielistä pop-rockia, aika perinteille uskollista. Numero 3 tulee mulle aika usein tässä kohdassa mieleen, että mä tein sitä 3 vuotta ja mä tein sen levyn 3 kertaa. Mä oon tosi tyytyväinen lopputulokseen, koska mä halusin tehdä levy, joka kestää aikaa. Ja musta tuntuu, että mä onnistuin siinä. Totta kai mun niin kuin omat esikuvat näkyy siinä tai kuuluu siinä musassa, että itse mä niin kuin kuulen sieltä Daniel Lanuaan, George Harrisonin, suomenkielisistä ehkä Dave Lindholmin, jossain kohdassa Hectorinkin. Mutta kyllä se on niin kuin mun näköistä musaa. Mä en saa otetta, en saa otetta, kuin haamu häilyn läpi päivien, ja teen mitä täytyy. En mä osaa sanoa. Parempi, että kuuntelette, niin sit sen tietää, mistä on kyse. Musta tää on tässä.